No niin, ja tervetuloa ohjelmistotuotannon kurssille. Tällä viikolla tiedotteen tavoin, jonka toivon mukaan suurin osa teistä näki Moodlessa jo aikaisemmin, meillä tosiaan pidetään tämä kahdeksannen viikon luento tälleensä niin sanotusti old school tyylisesti, eli videolla. Joka tapauksessa pahoittelut siitä, että en nyt päässyt, että näin lyhyellä aikavälillä tähän ratkaisuun päädyttiin, mutta joka tapauksessa tervetuloa taas kurssille ja kurssin toiselle puoliskolle. Kahdeksannen viikon myötähän me ollaan nyt kurssin puoliväli ylitetty ja siirrytään tiedotteisiin ja muihin asioihin. Tosiaan tuossa lomaviikolla mulle tuli muutama yhteydenotto kurssin harjoitustyöhön liittyen, ryhmänvaihto ja muuta tällaisia. Kuten edellisellä luennolla sanottiin, laittakaa kaikkien ryhmäläisten nimissä minulle sähköpostia ja ilmoittakaa, mitä te haluatte siitä ryhmästänne muuttaa. Jos teiltä joku esimerkiksi on jättäytynyt pois kurssilta tai ei ole tekemässä tai on jotain muuta vastaavaa, niin katsotaan sitten porukalla, mitä asialle voidaan tehdä. Tai jos joku on vaan jättänyt kurssin kesken tai haluaa siirtyä yhden hengen ryhmäksi, niin mikäli kukaan ryhmästä ei tätä muutosta vastusta, niin minä tai minun kurssiassistentit sen toteuttaa. Sen lisäksi, tietysti siis 3 vuorokauden odotusajan jälkeen. Tietysti toinen asia, mikä on kestosuosikki tällä kurssilla, viimeistään nyt jälkimmäisellä puoliskolla, aloittakaa tekemään kurssin harjoitustyötä. Tällä on vielä 60 opiskelijaa, jotka on ilmoittautunut kurssille, mutta joilla ei ole vielä ryhmää valittuna tai ilmoitettuna. Se projekti on pakollinen, joten pitäkää se mielessä. Ja mitä nopeammin te sen tekemisen aloitatte, sitä nopeammin te pääsette alkuun. Viimeinen asia. Tällä viikolla meillä on myös kurssin verkkosivuilla Moodlessa kyselytutkimus tai kyselykäynnissä liittyen siihen, että miten tässä toisessa periodissa nämä luennot toteutetaan. Pidetäänkö loputkin luennot tällaisina videoina, kuten mitä te juuri esimerkiksi nyt katsotte. Tietysti sillä erotuksella, että niitä myös päivitetään tarpeen mukaan enemmän. Jos siellä on jotain asioita, mihin halutaan tai mitä tällä kurssilla tai kurssin teemaan liittyen on päätetty muuttaa. Sitä, että se luentovideo julkaistaan normaalin luennon aikaan ja se varsinainen ajankohta on sitten vastaanottotunti, eli vastailen sähköpostilla muuten tulleisiin kysymyksiin. Jos olette Lappeenrannan kampuksella käymässä, voitte tulla vaikka pistäytymään työhuoneellani. Joka tapauksessa siitä on kysely Moodle-sivuilla. Tämän viikon perjantaihin puoleen päivään asti teillä on aikaa vastata. Samalla kysytään myös siitä, että meidän torstai-harjoitusryhmässä on käynyt hyvin vähän opiskelijoita tai ylipäänsä hyvin vähän osallistujia. Eli muutetaanko se verkkoryhmäksi ja jos muutetaan, niin minä päivänä sitä jatkossa pidetään. Näihin molempiin voitte käydä vastaamassa kurssi Moodle-sivuilla perjantaina iltapäivällä. Kerron sitten tarkemmin, miten se käytännön toteutus näiden molempien asioiden, luentojen ja kalvojen ja ylipäänsä luentojen jakamisen kanssa menee. Eli tehdäänkö me jatkossa suoraan videoita ja minä pidän vastaanottotuntia luennon sijaan, vai tehdäänkö jatkossakin niin, että tämä luentovideo nauhoitetaan luentosalista ja sitten editoidaan kasaan sen mukaan, että siitä verkosta tai verkon yliosallistuvat saa myös jotain tolkkua. Mutta mennään tässä nyt pikkuhiljaa itse asiaan. No aloitetaan sillä, että laitetaan valoja vähän pienemmälle, niin tekin näette, mikä kyseessä on. Meillä laitokselta on eläkkeelle jäämässä henkilö ja hänen noista tavaroistaan löytyy tällainen työväline. Kyseessä on UML-kaavioiden edeltäjän, tämmöisten prosessikaavioiden käsin piirtämiseen suunniteltu työväline, joka oli IBM:n myymä laite. Eli siinä vaiheessa, kun ohjelmistoja suunniteltiin ja kehitystyötä tehtiin, niin samalla tavalla kuin arkkitehdit piirti taloja, niin tämä viivaimen suunnittelutyökalun avulla
ohjelmistoarkkitehdit, ohjelmistosuunnittelijat, piirs, loogisia puita, prosesseja, toimintaa ja muuta vastaavaa. Esimerkiksi tuossa alakulmassa mainittu Parallel Mode on jotain, mistä mä puhuin viime viikolla aktiivisuuskaavioiden puitteissa. Tämä valintatilanne, if, else, konditionaalit, jotkut prosessien nimet, kaikki muut on käytännössä aivan samoja kuin mistä me puhuttiin viime viikolla. Tämä työkalu on siis vuodelta 1975, perustuu standardiin, joka on hyväksytty vuonna 70. Eli jos teette mitään muuta lohtua siitä UML-kaavioiden opettelemisesta tai ymmärtämisestä löydä, tai näe mitään muuta hyötyä siinä, niin ajatelkaa asiaa sillä tavalla, että huolimatta siitä oli vuosi 2005, 2015, 2019 tai 1975, niin te pystyisitte tämän ohjelmistosuunnittelijan kanssa keskustelemaan tai ainakin esittämään ideanne siitä, että minkälaisen ohjelman te haluaisitte rakentaa, koska hänkin osaa jo lukea UML-kaavioita, joskin niitä sen edeltäjiä. Mutta joka tapauksessa ei se täysin hyödytöntä ole. Se on vanhoja asioita, jotka on periytynyt eteenpäin ja joista siis tosiaan on hyötyä myös teille, jos te päädytte jotain vanhaa vehjettä joskus ylläpitämään, korjaamaan tai ylipäänsä selvittämään, miten se toimii ja satutte jotain piirustuksia, luonnoksia, muita löytämään, niin niissä käytetään esimerkiksi täysin samoja symboleja kuin mitä te olette tällä kurssilla oppinut. No anyway, se siitä. Jos teitä kiinnostaa nähdä tarkemmin tuo työväline, niin se on tästä kaksi kerrosta ylöspäin, vitoskerroksen kahvihuoneessa seinällä taulussa, joten sieltä sitä voi käydä ihmettelemässä lähemmin. Joka tapauksessa tänään meillä nyt on useampi aihe. Ensin puhutaan laadusta, ylipäänsä siitä, että miten laatu vaikuttaa ja miten laatu vaikuttaa ohjelmistoprosessiin, mikä prosessi itse asiassa on, laadun ja prosessin mittaamisesta, toiminnan kehittämisestä, standardoinneista ja auditoinneista. Ja tietysti jo varoituksena tämä luento tulee olemaan hyvin pintapuolinen lähestyminen näihin aiheisiin. Näistä tullaan varmasti myöhemmillä kursseilla puhumaan lisää. Itse asiassa jokainen noista aiheista, mitä me tänään käsitellään, on enempi tai vähempi kokonaisen väitöskirjan useamman kokoinen aihe. Pelkästään jo tuosta standardien hyödyntämisestä ohjelmistotekniikassa on kirjoitettu väitöskirja. Itse asiassa itse kirjoitin siitä esimerkiksi, että miten tätä uutta testausstandardia voitiin aikanaan hyödyntää oikeasti. No vastaus oli, että hyvin huonosti, mutta on siinä oikeita ideoita. Vastaavasti joku laatu, prosessiohjaus, toiminnan kehittäminen on hyvin tavallisia aiheita tutkimusmielessä ohjelmistotekniikassa. Mutta tänään ajatuksena on se, että tämän seuraavan puolentoista tunnin aikana, tai no tunnin ja vartin aikana, nyt kun me ollaan jo aloitettu, niin käydään vähän läpi sitä, että mitä nämä asiat oikeasti käytännössä tarkoittaa. No tietysti, jos me ajatellaan kokonaisuutta ja lähdetään nyt liikkeelle siitä, että mihin tämä koko homma liittyy, niin meillähän tämän ohjelmiston rakentamisen, eli se mikä lähtee määrittelystä, suunnittelu, ohjelmointi, testaus, käyttöönotto, rakentamisesta, ylläpidosta ja näistä muista ulkopuolella on jonkun verran asioita. No, organisaation kannalta laatu ja laadun varmistus on tietysti asioita, joilla me määritellään se, että mitä me halutaan ja mihin meidän pitäisi päästä ja että ollaanko me menossa oikeaan suuntaan. Eli käytännössä mitä me halutaan meidän tuotteelta tai organisaatiolta, missä tilanteessa me ollaan ja ollaanko me menossa oikeaan suuntaan. Laadun varmistus itsessään voi sitten olla montaa erilaista asiaa. Tutkitaan sitä, että onko meidän henkilökunnalla tai työntekijöillä oikeat sopivat sertifikaatit, osaako ne asiansa hyvin, onko joku, joka aiheuttaa virheitä tai ongelmia, onko työkalut tarkoituksenmukaisia, osaako kaikki hommansa oikein, tai yksinkertaisesti vaan testataan sitä käytössä tai työn alla olevaa välinettä.
onko se menossa oikeaan suuntaan, onko sen ominaisuudet kunnollisia, niin päin pois. Eli laadunvarmistus on itse asiassa isompi juttu kuin pelkkä testaustyö. Testaustyö on sitä, että kokeillaan, että se mitä me on tehty, toimii niin kuin speksissä sanotaan, tai että se spekseissä määritelty laite on sellainen, joka on järkevä toteuttaa. Riippuen vähän siitä vaiheessa, missä me ollaan. Mutta laadunvarmistus itsessään kattaa myös kaiken muun, mikä liittyy toimintaolosuhteisiin, ympäristöihin, työvälineisiin, osaamistasoon, kaikkeen muuhun mahdolliseen, mitä me löydetään. Ja tietysti laadunhallintajärjestelmä on enempi tai vähempi tämmöinen sateenvarjotermi nimisille kokonaisuudelle tai työtavalle, työskentelytavalle, mekanismille, jolla pyritään varmistamaan se, että kaikki asiat menevät suunnilleen järkevään suuntaan. No, tietysti, jos me ohjelmistotekniikan näkökulmasta puhutaan laadusta, niin ensin kolme kysymystä, mitä laatu on, miten laatua mitataan ja miksi laatu on tärkeää, on tietysti sellaiset asiat, joihin kannattaa ensisijaisesti vastata. No, tietysti näistä ehkä kaikista tärkein kommentti tai kysymys on se, että mitä se laatu oikeastaan edes on. Jotta me voidaan mitata jotain tai tiedetään, että minkälaisia asioita meidän pitäisi pyrkiä selvittämään, niin meidän pitää määritellä, mikä on ohjelmistotuotteen laatu, mihin se perustuu ja mistä se mitataan. Ja näppärä niin kuin se onkin, niin tämä on myös ensimmäinen asia, mikä normaalisti on hyvin kiistanalainen kysymys, koska niitä määritelmiä on monta. Ne on toisensa poissulkevia, osittain päällekkäisiä ja ne on kaikki samaan aikaan oikeassa. Eli käytännössä ohjelmia ja ohjelmien laatua, jos lähdetään mittaamaan, niin yksi tärkeä asia, mikä pitää ensimmäisenä huomata, on se, että ohjelmista ei tule huonoja sen takia, koska ihmiset haluaa julkaista paskaa softaa. Ongelma ei ole siinä, ettei myöskään pelkästään, etteikö ihmiset osaisi tehdä työtään, tai niitä ei kiinnosta, tai ne haluaa tehdä pientä jäynää kavereille tai jotain muuta vastaavaa. Ei, vaan ohjelmilla on, tai ohjelmistoprojekteilla on semmoinen ikävä tapa, että kuten tälläkin perunalla kuvatulla kuvalla, mikä on kuvakaappaus tuosta IEEE Journalin numerosta vuodelta 2005, niin niitä syitä on useita. Ne on joko sitä, että ei välitetä siitä, että okei, jotain voi tapahtua projektin aikana, kuten esimerkiksi se, että se alusta, jolle me tehdään jotain tuotetta, lakkaa olemasta. No, se lakkaa olemasta, homma meni vihkoon. Ei kysytä asiakkailta asioita, ei tehdä huolellista dokumentaatiotyötä, ei johdeta projekteja kunnolla. Ruvetaan politikoimaan eri osapuolten kesken, riidellään lakimiesteknisesti, ei oteta huomioon kilpailutilannetta tai sitä, että se tuote pitäisi joskus saada menemään kaupaksi. Ei oikeastaan määritellä sitä, että mitä siltä projektilta halutaan, ei oikeastaan ole määritelty sitä, mitä se projektin tekeminen vaatii. Eli käytännössä useimmat näistä asioista on enempi tai vähempi jotain muuta kuin sitä, että koodari ei osaa hommaansa. Ne on joko sitä, että meillä ei ole järkevää loppupistettä, eli me ei ole määritelty sitä, että mitä me halutaan se tuotteen tekevän. Vastaavasti meillä ei ole määritelty sitä tapaa, että miten me voidaan havaita tai huomioida se, että me ollaan ylipäänsä menossa oikeaan suuntaan. Tai yksinkin kukaan ei tiedä, mikä on se lopputulos, mikä on riittävän hyvä. Koska mä oon aika varma, että minun riittävä hyvä on eri asia kuin hänen riittävä hyvä, on eri asia kuin hänen riittävä hyvä siellä taaempana luentosalissa. Ja okei, no sillä, että mikä on meidän kolmen käsitys siitä, että mikä on riittävä hyvä, sillä ei ole mitään väliä tässä asiayhteydessä. Mutta jos me kolmestaan oltaisiin tekemässä jotain softaa, niin meillä varmaan kannattaisi olla yhteinen mielipide siitä, että mitä me koitetaan tehdä. Ja laadun määrittely itse asiassa liittyy just myös tähän. Laatu ei välttämättä ole siinä mielessä itsestäänselvä, että korkealaatuinen tuote, joku
yksittäisestä kultaharkosta valettu puhelin. On varmasti oikein kiva ja kallis ja arvokkaan näköinen vehje, ja hintalaatusuhdekin saattaa olla jonkun mielestä kohillaan. Mutta se puhelin itsessään voi olla siinä sen kultaharkon sisällä täysin paska, tai toisin sanoen me ei välttämättä tiedetä, mitä se asiakas haluaa. Jos meillä on joku vanha henkilö, joka ei tee mitään muuta kuin odottaa puheluja lehtimyydiltä ja joskus ehkä saattaa lukea tekstiviestejä, joita tulee joltain sukulaisilta, ei sitä kiinnosta pätkääkään se, että miten hyvä nettiselain tai muuta vastaavaa siinä on, mutta jos se fontti on liian pientä, niin se on huono tuote. Aivan samalla tavalla käytettävyys, ulkonäkötekijät, komponenttien arvo, se, että miten hyvin se on kasattu, tuntuuko se siltä, että se on hintansa arvoinen tuote. Kaikki on ihan täysin valideja määritelmiä laadulle. Ja jos itse asiassa ajatellaan näitä syitä, miksi ohjelmistoprojektit epäonnistuu, niin monessa näissä toistuu se, että on huonosti määritelty, huonosti arvioitu, huonosti huomioitu tai huonosti ajateltu ennen sen ohjelmistoprojektin käynnistämistä se, että mitä me halutaan ja mikä on meidän tapauksessa hyvälaatuinen tuote. Käytännössä se, että projekti onnistuu, sitähän me ei voida koskaan taata. Asioita voi sattua, lead developeri kävellä bussin alle heti seuraavana päivänä tai jos ei mitään muuta, niin taivaalta tulee asteroidi niskaan ja se on epäonnistu se homma siinä. Mutta se, miten se varma, niin se, että me ei voida varmaksi sanoa, että miten projekti onnistuu aina. Sitä me ei voida tehdä, mutta se, jos me aloitetaan homma sillä, että me kuunnellaan väärää asiakasta, ei kuunnella asiakasta ollenkaan, ei tiedetä kuka se on tai ei ymmärretä mitä asiakas haluaa, niin me saadaan varmasti semmoinen tuote, mikä menee aivan täysin pieleen. Ja kaikki osallisena olleet henkilöt ennemmin haluaa unohtaa koskaan ollensa mukana missään tällaisessa kuolemanmarssissa täysin typerään lopputulokseen. Eli käytännössä ohjelmistotuotteen näkökulmasta se, mikä on korkeaa laatua, kutakuinkin, tai hyvänlaatuinen tuote, on itse asiassa enempi tai vähempi kiinni siitä, kuka meidän asiakas on, mitä se haluaa ja mitkä on niitä mitattavia asioita, mitä sen asiakkaan, mistä se asiakas maksaa, mikä sitä kiinnostaa ja mitkä on niitä gamebreakereita tai makereita heidän tapauksessaan. No, tietysti aikaisemmalla luennolla puhuttiin siitä, että mitään näitä hopealuoteja ongelmien ratkaisemiseen ei ole. Meillä voi olla erilaisia ihmisiä, ne kommunikoi keskenään tai on kommunikoimatta. Samat ongelmat toistuu vuodesta toiseen. Ja käytännössä tässä nimenomaan korostetaan sitä, että nimenomaan tämän prosessin etenemisen mittaaminen, etukäteen suunnitteleminen, halutun tai toivotun laadun määritteleminen, miten se mitataan, miten me seurataan sitä, että meidän tuote menee oikeaan suuntaan. Vaikka me oltaisiin miten superketterä agile pelistudio, joka niin kuin oikeasti näkee punaista, jos joku menee ehdottamaan heille, että ottakaa joku prosessimalli käyttöön, niin ne heittää sut saman tien pihalle sieltä. Sä oot joku akateeminen ohjelmistoala idiootti. Myös heillä on tapa mitata sitä, että heidän tuotteensa menee oikeaan suuntaan. Jos heidän tuotteelle tulee lisää käyttäjiä, se tuottaa enemmän rahaa, he saa patcheista parempaa käyttäjäpalautetta tai rahaa tai mitä tahansa muuta, silloin heidän tuote menee oikeaan suuntaan, se on laadukkaampi. Eli vaikka sä olisit miten ketterä agile organisaatio tai ihan mitä tahansa muuta tai vaihtoehtoisesti yritys, joka tekee jonnekin avaruushallinnolle jotain sulautettuja järjestelmiä, joka ei voi muuttaa yksittäistä kommenttiakaan koodista ilman paperitöitä. Niin siitä kaikesta huolimatta organisaatioissa ja projekteissa on oltava tapa mitata edistystä, etenemistä, mihin suuntaan ollaan menossa ja ollaanko menossa parempaan vai huonompaan suuntaan. Ja kun tämän yhdistää vielä siihen, että useimmiten ongelmat ei ole teknisiä, vaan ne on nimenomaan kommunikointia, johtamista,
ylipäänsä projektihallintaa, asiakasvaatimusten toteuttamista riittävällä laadulla. Niin tästä päästään aasinsillan kautta siihen, minkä takia me tänään puhutaan prosesseista, prosessien määrittelystä ja laadusta ylipäänsä. No, tietysti laatu määritelmänä oikeastaan voi olla aika vaikea sanoa, mutta tuo tuotteen kyky täyttää asiakkaan kohtuulliset toiveet ja odotukset on varmastikin aika lähellä ja jonkinlaista fiksua yleistä määritelmää. Oikea tuote, oikea hinta, oikea aika oikeassa paikassa. Eli käytännössä, jos se tuote on sellainen, mitä asiakas kokee sillä hetkellä haluavansa ja saa sen mielestään sopivaan hintaan ja on tyytyväinen, eikä tunne tulleensa huijatuksi, niin se on ihan sama, mitä sä niille myyt. He kokevat, että se on korkealaatuinen tuote. Toisaalta, jos me taas mitataan jonkinlaista absoluuttista laatua, vaikkapa jonkun teräksen lujuutta tai jotain muuta vastaavaa, niin silloinhan se ei toimi tällä tavalla. Jos me myydään teräspalkkeja, niin se ei varmaankaan tapahdu sillä tavalla, että te ajelette kuorma-auton kanssa paikasta toiseen myymässä työmaille teräspalkkeja, mutta heillähän on sitten tietysti täysin omat määritelmät sille, mikä on korkealaatuista terästä, mikä on onnistunut prosessi ja niin päin pois. Mutta yleisesti ottaen laatu ohjelmistoalalla on enempi tai vähempi sitä, että se täyttää käyttäjänsä ja tai asiakkaan tuotteeseen kohdistumat odotukset ja projektikohtaisesti, tapauskohtaisesti sitten riippuu se, että mikä on sitä mitattua laatua. Onko se käyttäjän tyytyväisyyttä siihen käyttöliittymään tai sen ohjelmiston sisältöön tai siihen virheettömyyteen tai suoritustehokkuuteen tai nopeuteen tai mihin tahansa muuhun. Jos me tehdään jotain automaatiosoftaa, robotin ohjausvehkeitä, niin varmaankin siinä tapauksessa meidän järjestelmä on hyvä, jos se on nopea, tehokas, robotit tekee virheetöntä jälkeä ja ymmärtää kaikki pienet poikkeamat varianssit ja osaa siitä huolimatta tehdä hyvää työtä. Toisaalta taas, jos me jälleen kerran ollaan mobiilipelien puolella, niin tekninen laatu, virheettömyys, toistettavuus, muuta tällaista ei välttämättä ole niin keskeinen asia, koska tekninen laatu voi hyvinkin olla peliyhtiölle sitä, että kun se lähtee käyntiin, ei kaatuille, sekoille eikä jää jumittamaan, niin se on riittävän hyvä. Se ei ehkä ole täydellinen tai edes kauhean teknisesti onnistunut ratkaisu, mutta se toimii ja asiakkaat, jotka sitä tuotetta käyttää, on tyytyväisiä siihen viihdykkeeseen, mitä he käyttävät. Joten se on korkealaatuinen tuote heidän näkökulmastaan. No tietysti laatu tai korkea laatu ei myöskään tietenkään tarkoita virheettömyyttä. Jos mä sanoisin täällä, että korkealaatuisissa tuotteissa ei ole virheitä, minä valehtelisin. Itse asiassa, jos mä ylipäänsä sanon, että maailmassa on ohjelmistoja, joissa ei ole virheitä, niin todennäköisesti valehtelisin, jos jätetään pois kaikki hyvin triviaalit tapaukset, koska käytännössä ohjelmistojen tapauksessa, ohjelmistotuotteissa on aina virheitä, vikoja, puutteita, rajoitteita tai jotain muuta vastaavaa. Te olette varmastikin huomannut, että nykymaailmassa päivityksiä ei pääse karkuun minnekään. Vähintäänkin teidän kännykkä aina silloin tällöin haluaa puutata, koska Android on taas asentanut jonkun päivityssetin. Tietokoneet, käyttöjärjestelmät, Linux-systeemit, Windowsit, Macit, aina sama mikä se on, se vaatii päivityksiä. Se johtuu siitä, että niitä virheitä korjataan jälkikäteen ylläpidossa, kun niitä löydetään, tai sitä mukaan, kun katsotaan, että tämmöinen virhe on taloudellista korjata. Itse asiassa voi melkein väittää, että yhtäkään kaupallista tuotetta koskaan ei ole julkaistu sillänsä, että sen versio 1.0 on kaikki tiedossa olevat viat, puutteet tai rajoitteet ollut korjattuna. Että ensimmäinen asia, mikä pitää fiksata, on se ensimmäinen tiketti, jonka ensimmäinen asiakas on lähettänyt sähköpostitse. Kaikissa tuotteissa on jotain rajoitteita tai ongelmia tai puutteita. Tietenkään se ei voi olla mikään itsestäänselvä asia,
jos jokainen käyttäjä törmää samaan virheeseen, niin se on todella vakava ongelma, joka olisi pitänyt korjata. Mutta toisaalta, jos sä satut tietämään testauksen aikaisen simulaation takia, että tietyt HP-sarjan tulostimet tulostaa tästä sinun kassa- ja varastoylläpitosoftasta sen kuitin väärin, tai se tulee kahdelle sivulle, kun sen pitäisi tulla yhdelle sivulle, tai jollain tietyllä selaimella taustakuva ei välttämättä lataudu aina oikein kaikkiin lomakkeisiin, niin ne on pieniä ongelmia. Käyttäjä ei välttämättä edes tajua, että tuossa pitäisi olla logo tuossa kohtaa, lomaketta tai jotain muuta vastaavaa. Totta kai se ärsyttää sitä tyyppiä, joka on just ostanut sen HP-tulostimen omaa hienoa varastokirjanpitoonsa varten, ja sitten hän ei saa sieltä mitään pihalle. Mutta käytännössä jokaisessa tuotteessa on aina joku bugi tai rajoite tai joku muu juttu. Ja laatu tässä tapauksessa ei tarkoita virheettömyyttä, vaan enempi tai vähempi sitä, että se täyttää asiakkaan odotukset kohtuullisella tavalla. Tai ylitsevuotavaisella tavalla, jos halutaan tehdä oikein korkeata laatua. No, tietysti, koska ohjelmistoalalla on myös paljon tarvetta tällaiselle sopimustekniselle jargonille tai sille, että pystytään kilpailijaa vastaan tai asiakkaalle tai jossain ulkoistamis- tai kehityshankkeessa määrittelemään, mitä se konkreettisesti on se laatu. Niin sille on olemassa useampi erilainen määritelmä. On se sitten tuoteperusteinen määritelmä, laatu on tuotteen mitattavia ominaisuuksia, nopeus, tehokkuus, kultapitoisuus, jne. Korkeampi laatu merkitsee korkeampia tuotantokustannuksia, joten siitä voidaan silloin korkeampi hinta. On se sitten rahallinen arvo, korkealaatuisella tuotteella on korkeampi käyttöarvo, tai sitten jo, että korkeampilaatuinen tuote on valmistettu paremmista komponenteista, tai korkealaatuinen tuote on valmistettu sellaisella linjastolla, jossa 99,999% tuotteista tai raaka-aineista menee hyötykäyttöön, tai yksinkertaisesti ihan vaan asiakkaan kokema laatu. Asiakas kokee, että tuote on korkealaatuinen tai että sillä on tietty hintalaatusuhde, joka ylittää asiakkaan odotukset. Näitä määritelmiä on useampia. Garvinilla on esimerkiksi muutama laatumääritelmä. ISO 9000 standardissa on laatumääritelmä. Monessa muussakin standardissa määritellään, mikä oikeastaan on tämmöinen niin kuin geneerinen laatu. Mutta tässä iso IEC 25000 sarjassa, joka kulkee lempinimellä Square, on pyritty lähtemään siitä liikkeelle, että me ei mietitä, onko se laatu komponenteissa, jolloin se kokonaislaatu on komponenttien yhteenlaskettu arvo, vai valmistuksen kyvykkyydessä, vai asiakkaan kokemassa tyytyväisyydessä, vai missä, vaan me lähdetään enempikin liikkeelle siitä, että me määritellään softalle, järjestelmälle, palvelulle erilaisia pääominaisuuksia. Onko se toiminnallinen tai toimintaan sopivuus, onko se tehokkuus, onko se yhteensopivuus, onko se käytettävyys, luotettavuus, tietoturvallisuus, ylläpidettävyys tai siirrettävyys. Ja niiden alla erilaisia aliattribuutteja, asennettavuus, opittavuus, operoitavuus, virheeltä suojaaminen, virhesietoisuus, palautumiskyky, tuotantotehokkuus tai sitten reaktioajat, mitä ikinä halutaankaan mitata. Ajatuksena tässä standardissa on enempi tai vähempi se, että kun meillä on erilaisia hankkeita, meillä on erilaisia tuotteita, meillä on erilaisia palveluja, meillä on erilaisia ominaisuuksia, niin sen sijaan, että me koitetaan keksiä joku viisasten kivi, mikä ratkaisee kaikki nämä ongelmat, me keksitään erilaisia määritelmiä, joista voidaan valita muutamia. Otetaan vaikka käytettävyys, yhteensopivuus ja tehokkuus. Nämä on meidän kolme tärkeintä asiaa, joita meidän pitää tässä projektissa mitata. Ja me halutaan erityisesti seurata kapasiteettia, resurssien käyttöastetta ja sitä, että tykkääkö käyttäjä
käyttöliittymästä. Nämä on ne kolme keskeisintä asiaa, ja näiden yhteenlaskettu laatu, tai näille määriteltyjen erilaisten mittareiden avulla me voidaan seurata, onko meidän tuotteen laatu menossa ylös vai alaspäin, vai ollaanko me menossa kohti riittävää laatua, että meidän tuotteessa voidaan sanoa, että meidän tuotteen kehitystyö on mennyt eteenpäin tai ylläpito on julkaissut paremman versio. Koska itse standardissa nimittäin löytyy jokaiselle pääattribuutille ja niiden aliattribuutille erilaisia tapoja, miten näitä voidaan mitata ja arvioida. No tottahan tietysti on, että vaikka tämä on standardi, ja osa näistä asioista on sellaisia, jotka periaatteessa vaatisi sitä, että testikäyttäjän pää porataan auki ja sinne laitetaan joku sondi sisään ja katsotaan, että mitä se miettii. Niin tavoitteena ei nyt kuitenkaan ehkä ole ruveta tekemään mitään laitonta autotalliaivoleikkausta, vaan yksinkertaisesti, jos ajatuksena on se, että miten opittava tuo systeemi on tai miten paljon käyttäjät tykkää siitä, niin se on täysin legitiimi tapa. Selvittää on se, että annetaan prototyyppi testikäyttäjäryhmälle ja katsotaan, tykkääkö ne siitä. Jos ne ei tykkää siitä vähemmän kuin edellisestä, niin paiskataan roskiin se uusin käyttöliittymä ja otetaan edellinen tilalle. Mutta käytännössä joka tapauksessa ajatuksena on se, että jokaiselle pääattribuutille ja aliattribuutille on määritelty erilaisia tapoja todentaa tai selvittää, että pitääkö se paikkansa. Vastaavasti sama on tehty myös käytön aikaiselle laadulle, missä voidaan puhua tämmöisistä kuten tehokkuus, effectiveness tai efficiency. Siinä mielessä ikäviä sanoja, että ne suomentuu samaan. Käyttäjätyytyväisyys, miten turvallinen tai riskitön se tuote on käyttää, miten kontekstiin sopiva se tuote on. Tämä tarkoittaa siis sitä, että koska me ei voida kaikille aina määritellä sitä, tai siis siihen käyttöympäristöönsä soveltuvuus. Eli käytännössä tällä Quality in Use-mallilla ei koiteta kuvata mitään niin kuin toiminnallisia ominaisuuksia tai sen tyylistä, vaan pyritään enemmän määrittelemään se, että miten käyttäjä tai käytön aikainen laatu voidaan määritellä. Jos me esimerkiksi halutaan mitata sitä perustuntumaa, niin kuin tuolla ylhäällä on jo mainittu, niin se on käytännössä quality in use, satisfaction ja ehkä joku pleasure. Eli käytännössä kysellään asiakkaalta, että ootko tyytyväinen, kyllä ei ehkä. Ja katsotaan, että onko ne tyytyväisiä vai ei. Laadun määrittelyn ei aina tarvitse olla erityisen monimutkaista, mutta joskus, jos me halutaan se olevan monimutkaista, niin sitten se voi olla monimutkaista, mutta jos me halutaan vain jonkunlainen määritelmä, onko käyttäjät tänään tyytyväisempiä tuotteeseen kuin eilen, niin meille varmasti riittää myös se, että me kysytään käyttäjiltä, että mitä sä tykkäsit tästä tuotteesta. Saman tapaan kuin se, että jos me halutaan selvittää, minkälaisia hissejä kannattaa myydä Saudi-Arabiaan, niin meidän helpoin tapa hoitaa asiaa on mennä Saudi-Arabiaan kysymään, että minkälaisia hissejä he siellä haluavat. Tällä tapauksessa, jos mietitään isommassa kontekstissa, niin laatuunhan liittyy tietysti myös validointi ja verifiointi. Eli onko tuote toiminnallisesti 100-prosenttisesti oikein? Onko tuote sellainen, mikä sopii asiakkaan käyttöön? Eli parhaassa tapauksessa, jos me tehdään täydellinen tuote ja meillä on täydelliset speksit, jotka on onnistuttu täydellisesti keräämään, niin meillä on tuote, joka on tehty oikein ja on saman aikaan tehty oikea tuote. Eli sellainen, mitä asiakas tarvitsee ja sellainen, mikä täyttää kaikki asiakasvaatimukset. Sehän olisi täydellinen maailma. Ja jos nämä molemmat puolet katsotaan erikseen, mistä ne tulee, niin me voidaan jonkinlainen tuollainenkin kaavio siitä piirtää. Joka tapauksessa kannattaa pitää mielessä, että laadussa tämä toiminnallinen tekninen laatu ja asiakaslaatu, eli verifioitu laatu ja validoitu laatu ei välttämättä aina tarkoita samaa asiaa, mutta ne molemmat on kuitenkin lopputuotteen loppulaatuun tai tämmöiseen niin kuin kokonaisuuteen vaikuttavia tekijöitä. No. Siitä päästään näppärästi päivän toiseen pääaiheeseen.
Eli mikä on prosessi? No tietysti prosessi on enempi tai vähempi joku etukäteen määritelty tapahtumakokonaisuus, systemaattinen toimintamalli, jossa me laitetaan sisään jotain, sen prosessin päätteeksi tulee ulos jotain muuta, toivon mukaan toivottua, ja sen saman, ja me voidaan sen prosessin sisällä seurata sitä, että mitä on tapahtumassa, miten on tapahtumassa, mitata sen prosessin etenemistä, muuttaa sitä tarvittaessa, tehdä hienosäätöä ja saada tuloksia siitä, miten se toimii. Eli se on enemmän tai vähemmän systemaattinen määritelty toimintamalli, joka kattaa ihmiset, järjestelmät, työkalut, menetelmät niin päin pois. Tämä nyt ei suoranaisesti varmasti ole teille kenellekään uutinen, mutta prosesseissa, varsinkin ohjelmistotuotannon sellaisissa, määritellään, että mitä tehdään, missä vaiheessa, kuka tekee, miten tekee, millä tekee, niin päin pois. Ja tavoitteena olisi se, että me laitetaan jotain vaikkapa speksit tuotteesta tuohon kehitysprosessin sisään. Ja lopputuotteena me saadaan uusi versio siitä tuotteesta. Silloin kun se ohjelmisto kehitetään, me voidaan ohjata, mitata, seurata sitä. Ja me saadaan tuloksia, joilla me voidaan kehittää ja tai jopa prosessin suorituksen aikaisesti hienosäätää lopputulosta. Joka tapauksessa prosessiin liittyy jonkinlaisia tavoitteita, ohjeistuksia, näkyvyyttä, johon liittyy validointia, joka liittyy validointiin, eli se pitää olla sillä tavoin määritelty, että myös ne ihmiset siellä sisällä tietää, mitä he on tekemässä. Käytännössä se on tapa toteuttaa asioita. Prosessisuorittajan on tiedettävä tietysti, mitä häneltä toivotaan ja mitä pitäisi tapahtua. Ja tässä tapauksessa nimenomaan ohjelmistohankkeessa sisään menee speksiä, sitten koodataan ja ulos tulee seuraava versio tuotteesta. Prosessihan voi itsessään olla vesiputous tai skrummi tai yksi kehitysiteraatio tai yksi sprintti, eli semmoinen niin kuin pieni kuukauden, parin viikon mittainen kehitysjakso. Joka tapauksessa sitä voidaan mitata, eli voidaan seurata, ollaanko menossa oikeaan suuntaan, ja toimintaa voidaan ohjata, eli kun kaikilla on oma rooli, kaikki tietää, mitä he tekevät, ja kaikki tietää, miten pitäisi tehdä, niin se mahdollistaa myös sen, että me voidaan kehittää, ohjata ja tukea sitä toimintaa. Jos me huomataan joku ongelma, puute, muuta vastaavaa, niin me voidaan reagoida siihen, me voidaan heittää rahaa, lämpimiä ruumiita tai jotain muuta sitä ongelmaa kohti niin pitkään, että se menee pois. Tai jos meillä ei ole mahdollisuutta siihen, niin sen jälkeen koitetaan keksiä jotain muuta, miten me kierretään se ongelma. Käytännössähän koko ohjelmistotekniikka tai ohjelmistotuotanto on sitä, että koitetaan kekseliäillä tavoilla saada ohjelmistoprosessi pysymään kasassa ja päästä aina alkutilanteesta lopputilanteeseen. Toisaalta, jos ajatellaan mitä tahansa insinööritieteiden alaa, niin sitähän se periaatteessa on kaikilla muilla puolilla. Kemistit koittaa saada luotua prosesseja, joissa lähtöraaka-aineista saadaan luotua jotain toivottua tuotetta ilman, että se prosessi tai laitos palaa maan tasalle tai kaasuttaa lähinaapuruston. Vastaavasti konetekniikan, sähkötekniikan muiden puolella rakennetaan laitteita spekseistä, joilla pyritään aikaan saamaan jotain juttuja. Meillä ohjelmistotekniikan puolella me nyt vaan normaalisti tyydytään koodaamaan ja luomaan palveluja, tuotteita, ratkaisuja, mitkä sopii sille asiakkaalle ja täyttää heidän laadun ja heidän toiveensa riittävällä tavalla, jotta voidaan puhua laadukkaasta tuotteesta. No tietysti siinä kirjassa, joka on mainittu muutamaan otteeseen tai ylipäänsä tämmöisenä hyvin yksinkertaisena aktiviteettikaaviona, meillä voidaan näitä erilaisia prosesseja kuvata erilaisilla tavoilla. Tuossa nyt esimerkkinä on vaikka pizzerian toiminta uimaradoilla olevalla aktiviteettikaaviolla.
Eli käytännössä se on lähinnä vain lista siitä, tämä prosessi määritellään siten, että asiat tapahtuu tietyssä järjestyksessä kokonaisuutena. Tämä on siis sitä juttua, mitä te olette tehneet jo useamman viikon ajan tällä kurssilla ja mallinnelleet harjoitustehtävissä ja projektityössä erilaisia asioita, piirtäneet kaavioita, joilla selitetään erilaisia juttuja. No, tietysti ei tätä tehdä pelkästään sitä varten, että minä voin puhua teille 2 tuntia viikossa siitä, miten pizzeria toimii. Sinne soitetaan, tilataan jotakin syömistä, käydään maksamassa ja hakemassa se pois tai odotetaan, että se salamiauto tulee talon pihalle ja sen jälkeen tullaan rappukäytävään maksamaan se tuote. Ei. Ajatuksena on se, että siis käytännössä kaikki lähtee siitä liikkeelle, että me pyritään kohti systemaattista toimintaa. Jos meillä on jonkunlainen sovittu toimintamalli tai joku tapa ohjata asioita, niin me todennäköisesti saadaan laadukkaampi lopputuote. Se sekoilu ja häslääminen vähenee merkittävästi, varsinkin isoissa hankkeissa ja isoissa projekteissa, silloin kun me suunnitellaan jonkunlainen prosessimalli. Sen ei tarvitse olla suoraan joku skrummi tai vesiputous tai mikä tahansa muu. Nehän on ainoastaan esimerkkejä siitä, miten stereotyyppisesti ohjelmistoja luodaan. Jokaisessa organisaatiossa, jolla jonkun verran sovelletaan sitä, että miten vaikkapa heillä skrummi toimii, miten tässä putiikissa tehdään continuous deploymentia tai jotain muuta vastaavaa extended programmingin mallia. Käytännössä ajatuksena on kuitenkin se, että se idea pysyy enempi tai vähempi samana. Ihmiset, jotka on sen verran päteviä, että heitä ei tarvitse koko ajan selän takana kytätä, tai sellaiset ihmiset, jotka ylipäänsä on sen verran ammattiylpeitä, että tekevät muutenkin muulloinkin töitä kuin nurkkaa ahdistettuna, niin pystyvät työskentelemään ja tekemään sen päivätyönsä kunnolla, ja eivätkä tarvitse koko ajan lisäohjeita, että mitä nyt, mitä nyt, mitä nyt. Periaatteessa tuo analogia noista autoista ja Henry Fordista ja Toyotasta on itse asiassa aika paikkansa pitävä. Ford keksi tuotantolinjan ja häntä pidettiin aikanaan nerona. No, taisi myös olla äärioikeistoon kannattava henkilö, mutta en puututa siihen tällä kertaa. Ja tottahan se oli. Fordin tehtaat oli aivan jumalattoman tehokkaita tehtaita tuottamaan autoja siihen maailman aikaan. He määritteli prosessin, mitä osia tilataan, mistä ovesta ne laitetaan sisään, mihin kohtaan linjaa ne pistetään sitä varten, että joku tyyppi jossain kohtaa puuttaa sen sitten siihen linjalla tulevaa runkoon kiinni. Ja sitten kun se auto on valmis, se on siellä linjan päässä ja sitten testikuljettaja vaan lyö sen käyntiin ja ajaa myyntivarastoon. Se on prosessi. Vastaavasti sitten joku Toyotan just-in-time-malli on käytännössä sama homma. Osia tulee autotehtaalle, autoprosessi on valmis, auto ajetaan myyntivarastoon, josta se sitten lähtee logistiikan avulla jonnekin maailmalle. Tietenkinhän tämä tapa, miten nämä organisaatiot toimii, on hyvin erilaisia, mutta luonteeltaan niissä on kuitenkin samoja ajatuksia. Ford rakensi käytännössä tehtaansa ammattitaidottomista ihmisistä, koska enempi tai vähempi loi sen toimintamallin. No, Toyotalla todennäköisesti koulutetaan henkilöstöä paljon enemmän. Itse asiassa muistaakseni Toyota taisi nimenomaan joutua siirtämään uuden pick-upinsa tuotantolinjan pois Alabamasta Yhdysvalloista sen takia, koska paikallisväestö ei osannut lukea, joten heitä ei voinut kouluttaa. No, joka tapauksessa ajatus oli kuitenkin siinä, että tuo on prosessi. Sen ajatuksena on se, että me saadaan henkilöstöllä, joka ei ole superturboammattilaisia, tehtyä jotain, ja jos siellä niitä löytyy, niin ne pystyy itseohjautuvasti hoitamaan asioita eteenpäin. Ja ylipäänsä tässä kohtaa kannattaa nimenomaan ymmärtää se, että me ei puhuta pelkästään tuotekehitysprosessista, jossa siis tehdään sitä tuotetta,
vaan me puhutaan myös ylläpitovaiheesta tai asiakkaiden hankkimisesta tai verifioinnista tai validoinnista tai investoinneista uusiin työkaluihin tai uusille markkinoille menemisestä. Kaikessa tällaisessa enempi tai vähempi hyödynnetään tai järkevät hyödyntää jonkunnäköistä laatu- tai kehitysprosessia. Tarkoituksena se, että tehdään vähän samaa kuin ennen, mutta tehokkaammin ja fiksummin. Aloittain siitä Fordin tuotantolinjasta, mennään siihen moderniin tämän päivän Toyotan just-in-time-malliin, missä tasan, jos tarvit jonkun palikan kiinnittämiseen 5 pulttia, niin että kai tasan 5 pulttia tipahtaa sulle kuppiin 2 sekuntia ennen kuin se auto tulee sun nenän eteen laitettavaksi. Hävikki taitaa olla tyyliin, tai linjastolla oleva varasto taitaa olla tyyliin jotain 3-4 autoa, kun linja tuottaa toista 100 autoa tunnissa. Sen takia, että jos joku kuljetushihna menee vähän jumiin, niin koko tehtaan ei tarvitse välittömästi pysähtyä. No, ohjelmistojen puolella, jos me nyt mietitään nopeasti tätä, että miten me on noista Henry Fordin ajoista päästy tähän Toyotan just-in-time-maailmaan, niin tässä on nyt jonkunlaista historiaa kerätty siitä, missä kohtaa mitäkin on ilmestynyt. Se softakriisi, joka siis tarkoitti sitä, että huomattiin tietokoneiden olevan sen verran tehokkaita, että niitä ei pystytä tehokkaasti käyttämään tai tulee ongelmia ohjelmien kasvavan kompleksisuuden kanssa. Sehän aloitti ohjelmistotuotannon ja ohjelmistojen testaukseen liittyvän tuotekehityksen ja tutkimuksen. Joten periaatteessa IBM-vesiputousmalli, joku evoluutiomallit, spiraalimallit, vielä muut vastaavat, ne on lähtöisin tältä ensimmäiseltä ajalta, mikä käytännössä siis tarkoittaa sitä, että koodataan, sitten korjataan, tehdään koekäännös, korjataan puuttuvat virheet, ja sen jälkeen laitetaan se lähdekoodi biopeen ja toivotaan, että se menee läpi. Se oli enempi tai vähempi ohjelmoinnin perusteiden kurssi, mutta vain siirrettynä tosi maailman muotoon. Käytännössä se siis tarkoitti sitä, että koska kaikki järjestelmät oli reaaliaikaisia siinä mielessä, että oli dedikoituja koneita, jos me huomattiin joku virhe, niin me laitettiin homma pauselle, vähän fiksailtiin sitä lähdekoodia ja laitettiin laite takaisin päälle. No, tämähän ei tietysti enää toiminut. Voittiin käyttämään rakenteellisia menetelmiä tai sellaisia menetelmiä, joissa me etukäteen määriteltiin jotain, speksattiin, miten se softan pitäisi käyttäytyä, miten sen laitteen pitäisi toimia, jotta me pystytään testaamaan ja varmentamaan, että se laite toimii. Siitä eteenpäin mennessä ruvettiin jo ajattelemaan sen varsinaisen kehitysprojektin ulkopuolelta. Eli sitä prosessia itseään ryhdyttiin arvioimaan. Eli miten kehittynyt tai pitkällä oleva tämä malli tai kehitystiimi itsessään on. Onko niillä järkevät työskentelykäytännöt? Miten he esimerkiksi kerää asiakkailta vaatimuksia? Minkälaisilla työvälineillä he testaa? Missä vaiheessa he testaavat asioita? Miten UI varmennetaan? Onko meidän koodaajilla minkälainen taustakoulutus, minkälainen organisaatiorakenne meillä on? Onko meillä sellaisia esimiehiä, jotka on umpihulluja orjapiiskureita vai ihmisiä, jotka vähän ehkä saattaa jotain jopa hetkittäin ymmärtää projektin vetämisestä? Näin päin pois. Eli käytännössä siirryttiin sen ohjelmistotuotannon tai ohjelmistoprosessin itsensä kasaamisesta siihen, että koitettiin ymmärtää, miten sitä kokonaistoimintaa pystytään parantamaan. Ja 2000-luvun taitteessa, kun ketterät menetelmät tuli vielä sotkemaan pakkaa, sillä ajatuksella, että meidän ei ehkä aina kannata speksata kaikkea maailman tappiin asti, koska kaikkiin hankkeiden kanssa meidän ei kannata suunnitella asioita tarpeettomasti niin pitkälle, niin me käytännössä päästiin sellaiseen maailmaan, missä me ollaan tätä koodaa ja korjaa työmäärää jatkuvasti pystytty vähentämään. Eli
Ketterät menetelmät ei tietenkään tarkoita sitä, että me ei suunnitella etukäteen mitään. Se vaan tarkoittaa sitä, että meillä on aloittamishetkellä joku fiksu päämäärä, tavoite, joku idea, jota kohti lähdetään rakentamaan, joku määritelty idea, lopputulos, jota kohti lähdetään rakentamaan. Sen ei tarvitse olla luokkakaavioiden tarkkuudella, mutta sen pitää olla sillä tarkkuustasolla, että me esimerkiksi pystytään sanomaan, mitä ominaisuuksia siitä tuotteesta pitää löytyä. Ja vaihtoehtoisesti vaikkapa sitä, että minkälaisella työvälineillä asiakkaat sitä käyttää, minkälainen osaamistaso meidän oletusasiakkaalla on. Mutta joka tapauksessa se suunnittelun määrä on koko ajan kasvanut, myös Agilen aikana, ja vaikka me lisätään tuohon nyt tämä viimeisin vuosikymmen DevOpsit, Continuous Integration, Deployment, työkaluavusteinen prototyypittäminen, mikä on hyvin tavallista esimerkiksi pelialan puolella tai kännykkäapeissa muualla, pilvipalvelut, kaikki mahdolliset X-as-a-serviset, free-to-play-toimintamallit, missä varsinainen tuote annetaan ilmaisiksi, mutta käyttäjä oikeastaan maksaa lisäominaisuuksista tai palveluista. Ne ei ole siinä mielessä muuttaneet tätä kehityskulkua mihinkään suuntaan. Että tämä koodaaja korjaa tai tämmöinen niin kuin taistelevat soturifilosofit lähestymistapa, missä koitetaan niin hakataan jotain kasaan, mikä menee kääntäjästä läpi ja sen jälkeen katsotaan, lähteekö se toimimaan. Sen määrä vähenee koko ajan ja työkaluavusteisesti pystytään esimerkiksi prosessia kehittämään, testausmenetelmiä kehittämään, automaatiomenetelmiä kehittämään, päästään pidemmälle käyttöliittymäsuunnittelussa. Pilvipalveluiden ansiosta me pystytään vaikkapa jakelemaan ohjelmistoa siten, että kun me korjataan siitä yksi virhe, niin se korjaa sen virheen samalla kaikilta asiakkailta ja käyttäjiltä, eikä silleensä, että meidän pitää ruveta lähettelemään diskettejä pitkin Eurooppaa sen takia, koska meidän asiakkaille lähetetystä versiosta on löytynyt sellainen bugi, mikä pitää saada korjattua. Eli käytännössä ohjelmistoprosessit itsessään on kyllä kehittyneet. Se on stereotyyppisesti sanottu, että samat ongelmat vuodesta toiseen, vuosikymmenestä toiseen. Mutta käytännössä, jos me mietitään prosesseja ja ohjelmistoprosessien yleistä laadukkuutta, niin voitaneen sanoa, että kun me mietitään sitä työn tehokkuutta tai tämän niin kun koodaa ja korjaa homman määrää tai ylipäänsä sitä, että mitattujen ohjelmistoprosessien työskentelytapoja, niin paljon kustannustehokkaampaa ja yleisestikin tehokkaampaahan se työskentely on. Ei ehkä, ihmiset ei ole oppineet nopeammin kirjoittamaan, eli lähdekoodia syntyy ihan samaa vauhtia, mutta meillä on avustavia työkaluja ja menetelmiä, joiden avulla me saadaan parannettua tuon ohjelmistotuotannon ja ohjelmistoprosessissa töissä olevien ihmisten tuottavuutta. Yksinkertaisesti sillä, että meillä on enempi suunnittelua ja työvälineitä ja menetelmiä, jotka kehittää sitä varsinaista ohjelmistoprosessia, nopeuttaa ja parantaa, helpottaa suunnittelua, helpottaa määrittelyä. Enää ei tarvitse arvailla asioita, päivitykset saadaan jaettua nopeammin ja niin päin pois. No, tässä kohtaa tietysti jonkunlainen maininta siitä, että tietenkään ohjelmistotekniikka ei myöskään keksinyt tätä prosessiajattelua. Niin pitkään kun täällä on puista laskeutumisen jälkeen asuttu, meillä on varmasti ollut jonkinlaisia tapoja tehdä asioita ja ylipäänsäkin jonkinlaisia käytäntöjä muita, joita voitaneen prosesseiksi sanoa. Ja ohjelmistoalalla, pelipuolella erityisesti, on ollut sellainen stereotypia, että se on kaos, jonka päätteeksi joskus aina valmistuu jotain. Käytännössä se ei ehkä kuitenkaan ole niinkään. Tietysti tämmöinen ketterien menetelmien, kevyiden menetelmien käyttäminen on tietysti tälleen kerran tuonut esiin sen, että meillä pitää olla kommunikointia,
Meillä pitää niin kuin olla organisaatiossa ihmisiä, jotka pystyy vaihtamaan informaatiota keskenään, tai meillä pitää vähintään olla joku keskitetty paikka, mihin se informaatio on tallennettuna. Koska jos muistatte ensimmäiseltä luentokerroilta mainitsemani asian siitä, että yksi isoimpia ongelmia suomalaisissa ohjelmistotaloissa oli niin yksinkertainen asia, että ihmiset ei tiennyt, kuka minkäkin osan on tehnyt, joten neillä ei ollut ketään keneltä pyytää apua silloin, kun ne ei tajunnut asioita. Ja tämä on esimerkiksi yksi ohjelmistoprosessin kehittämisen kohde. Varmasti jokainen niistä koodareista ja testaajista, jotka niissä hankkeissa oli töissä, oli ihan fiksuja ala-ammattilaisia. Mutta sen sijaan dokumentaatiokäytännöissä tai versiohallintakäytännöissä tai ylipäänsä prosessin kommunikoinnissa olisi pitänyt jollain tapaa ottaa huomioon se, että kaikki ihmiset ei tunne toisiaan, eivätkä varsinkaan tiedä, kuka tekee milloin mitäkin. No, tästä päästään sitten tietysti siihen, että kun meillä on laatu, joka on siis erilaisia asioita, joita me voidaan mitata, määritellä, mikä on asiakkaalle tärkeää, mikä ei ole, ja meillä on prosesseja, eli systemaattisia tapoja tehdä juttuja, niin me varmaan halutaan myös mitata sitä, että miten asiat tapahtuu. Ongelma ei tälläkään kertaa ole se, että me välttämättä vaan halutaan mitata asioita mittaamisen ilosta. Laitetaan peltiviivotin pöydälle ja pidetään hauskaa. Ei mitään sellaista. Vaan yksinkertaisesti se, että jos me halutaan korkeata laatua, jos me halutaan päästä koskaan mihinkään lopputulokseen, niin meidän varmaan pitää myös pystyä mittaamaan sitä, että mitä se korkea laatu on. Tuolla kommentoidaan hyvin, että et voi johtaa, mitä et voi mitata, tai että jos et osaa mitata, et voi parantaa. Tässä tapauksessa puhutaan ihan samoista asioista. Ja hyvä laatu ei ole itsestäänselvyys. Teidän ei tarvitse uskoa tuota Hesarin artikkelia, tai jos te ette sitä usko, niin sitten te ette varmasti usko minuakaan, mutta yleisesti hyväksytty hyvä laatu on myytti. Jos meillä on 3 henkeä töissä samassa projektissa, samassa firmassa ja niiltä 3 hengeltä kysytään, lyödään tuo iso 25 000 standardin enää eteen. Sanotaan, että näytä mulle 3 sun mielestä tärkeintä mitattavaa laatuominaisuutta, attribuuttia. Niin hyvin suurella todennäköisyydellä ne kukaan niistä ihmisistä ei valitse 3 samaa asiaa. Eivät ainakaan samassa järjestyksessä. Meillä jossain hankkeessa tutkittiin sitä, että meillä oli erilaisia ohjelmistoalayrityksiä. Ja koitettiin selvittää, että onko jotkut noista sen laatustandardin asioista yleisesti ottaen tärkeämpiä kuin jotkut toiset. Ja vastaus oli täyttä kohinaa. Eli käytännössä tässä mainittu hyvä laatu ei ole itsestäänselvyys. Kysymys on ammattitaidosta, laatuun vaikuttavien asioiden ymmärtämisestä ja moraalista. No, moraalista voi olla montaa mieltä. Se on kuitenkin yleisempi, geneerisempi asia. Mutta se, että laatu yleisesti ottaen hyvää laatua ei ole olemassa ja ihmiset ei ymmärrä, mikä on hankkeelle tai tuotannolle tai tuotteelle hyvä laatu, ellei sitä ole määritelty. Muuten he reflektoivat sitä itseensä ja todennäköisesti tulevat sanomaan, että tämän tuotteen korkeaa laatua on se, että minä olen tehnyt työni hyvin tai että tämä alue, mistä minä vastaan, on korkealaatuinen. No, se on yhden henkilön näkemys asialle, mutta se henkilö ei välttämättä osaa ajatella sitä asiakkaan tai kokonaisuuden näkökulmasta. No, joka tapauksessa tämä tulee ongelmaksi teille siinä vaiheessa, jos te koetatte johtaa sellaista sirkusta, jota sanotaan ohjelmistoprojektiksi. Eli käytännössä teidän pitää mitata etenemistä, tuloksia, on se sitten korjattujen bugien määrää tai toteutettujen ominaisuuksien määrää tai jäljellä olevaa budjettia suhteutettuna käytettyyn aikaan tai suoritustehokkuutta tällä hetkellä verrattuna siihen, minkä asiakas on laittanut minimi- tai maksimivaatimukseksi.
Teidän pitää mitata tai pystyä mittaamaan asioita, jotta te ymmärrätte tai pystytte ohjaamaan sitä, että onko teidän tuote menossa oikeaan suuntaan. Kukaan ei tee mitään sellaisella pelillä tai ohjelmistotuotteella, joka toimii mobiililaitteessa, mutta vastaa 5 sekunnin viiveellä siihen, kun sä koetat täpätä ruutua. Tai vastaavasti se ei välttämättä tarvitse olla edes mikään naurettava 5 sekunnin esimerkki, vaan se voi olla hyvinkin käytännöllinen vaatimus tai joku muu vastaava ominaisuus, jonka toteutumista pitää mitata. Toisaalta se voi olla myös prosessin ominaisuus, eli mitataan sitä, että miten iso osa moduuleista on saatu toteutettua tai miten iso osa komponenteista, jotka on tarkoitus tehdä, on saatu toteutettua. Miten iso osa sisällöstä on valmis? Miten paljon jäljellä olevan sisällön toteuttamiseen arvioidaan menevän aikaa? Jos meillä on 1,5 vuoden hankkeesta 2 kuukautta jäljellä ja me ollaan 1/10 systeemistä saatu toteutettua, niin siinä tapauksessa ohjelmistoprojektin päällikkö tietää välittömästi, että hän on kusessa. Mutta vastaavasti taas, jos me on saatu 1/10 järjestelmästä toteutettua, mutta se on se core ydinkomponentti tai ne ominaisuudet, jonka päälle ruvetaan sitten vain ripustelemaan kivoja ominaisuuksia, niin se projektipäällikkö saattaa tietää sen, että hänellä ei ole mitään hätää, hänellä ei nyt vaan tässä kohtaa projektia vielä ole mitään näytettävää, muuta kuin se, että ne kaikista kompleksisimmat ominaisuudet on toteutettu, ne on saatu toimimaan ja projekti tulee valmistumaan aikataulussa. Mutta se, että jos te ette ole mitään tällaista määritellyt, te ette ymmärrä, mitä te olette tekemässä tai te ette yksinkertaisesti tiedä, niin se, että te olette käyttänyt 1/3 ajasta ja te olette saanut 1/10 tehtyä, on normaalisti merkki siitä, että tämä homma ei tule menemään putkeen. No tietysti mittaamisessa on sitten omat juttunsa. Mittaamisesta aiheutuu kustannuksia, jos varsinkin mitataan tai seurataan jotain erikoisempaa asiaa, jota ei saada suoraan työkalusta ulos. Tietysti useimmat ohjelmistotekniikan projektien kannalta mielenkiintoiset asiat on useimmiten saatavilla suoraan statseina tai kerättyinä automaattisina tietoina niistä työkaluista, millä me työskennellään. Tietysti pitää myös pitää mielessä se, että ne on aina organisaatiokohtaisia ne mittarit. Se, että firma A, asiantuntijatiimi, tekee asioita nopeudella X, ja meidän tiimi tekee asioita nopeudella Y, ei tarkoita sitä, että me ollaan hirvittävän paljon jäljessä tai me tehdään asioita laiskasti, koska toinen tiimi työskentelee niin nopeasti. Se vaan tarkoittaa sitä, että sillä toisella tiimillä saattaa olla enempi kokemusta, osaamista, muita resursseja, muita vastaavia asioita, joten mittaa näissä projektin ja prosessin mittaamisissa kannattaa ymmärtää se, että useimmiten puhutaan asioista, jotka on siinä mielessä subjektiivisia, että se pitää aina suhteuttaa siihen oman saman organisaation aiempiin tuloksiin. Tietysti, niin kuin kaikessa, muutosvastarinta on aina ikävä juttu. Erityisesti prosessin suorituskyvyn, tehokkuuden muiden mittaamisessa, että se on hukkahomma, mitä varten me tätä tehdään, me voitaisiin yhtä hyvin koodata muuta vastaavaa. Se vaikuttaa, ja useimmiten ne ihmiset, jotka ei joudu vastaamaan siitä, että asiat tapahtuu, ei ylipäänsä tykkää siitä, että heitä pitää tämä. No, tämä nyt tietysti siinä mielessä on ihan ymmärrettävää, koska jos me ruvetaan keräämään jotain mittareita, että kuinka monta tikettiä kukakin korjasi, mitä muutakin tapahtui, niin sehän tarkoittaa sitä, että joku näppärämpi keksisi siitä suoraan laittaa koodarit, tehopaikka, projektityöntekijät, tehokkuus ja hyödyllisyysjärjestykseen, että listalta 2 alimmaista voidaan nakata mäkeen siinä vaiheessa, kun rahat rupeaa loppumaan. No, niin ne varmaan tekeekin, mutta ne ei sitä vaan sano ääneen, mutta joka tapauksessa ihmiset suhtautuu kovin penseästi siihen, että ihmisten työskentelyä mitataan. Mutta toisaalta taas, jotta me pystytään koskaan mitään saamaan aikataulussa tai budjetissa valmiiksi, näitä mittareita pitää olla, oli ne sitten
mittasi ne sitten jotain ominaisuuksiin liittyvää tai kokonaisuuteen liittyvää tai työmääräarvioihin liittyvää tai mitä tahansa muuta? No, käytännössä, jos me puhutaan koko ohjelmisto-organisaatiosta, niin meillä on strategisia mittareita ja operatiivisia mittareita. Eli käytännössä strategiset mittarit on pitkän aikavälin vehkeitä, joilla koitetaan ohjata sitä koko putiikkia menemään johonkin toivottuun suuntaan. Saadaanko riittävästi asiakkaita, miten kilpailutilanne vaikuttaa meidän tuotteeseen, onko meidän uusi tuoteperhe lähtenyt vetämään halutulla tavalla, onko meidän tuotteen kehitys, ylläpitotiimi saanut pidettyä meidän laitteen tai palvelun kilpailukykyisenä, miten meidän kilpailijan uusi verkkopalvelu vaikutti meidän toimintaa. Vastaavasti operatiivisilla mittareilla voidaan sitten tarkoittaa päivittäistä päätöksentekoa, esimerkiksi siinä, että onko meillä varaa tehdä ominaisuus X tähän versioon tai tähän tuotteeseen, mitkä on sellaisia asioita, mitkä meidän on toteutettava, onko meillä mahdollisuus saada tuote valmistumaan aikataululla, tällä aikataululla, voidaanko me tehdä lisää investointeja, eli hankkia lisää ihmisiä tai jotain muuta vastaavaa kehitystiimiin tai aloittaa uuden tuotteen kehitystyötä. Käytännössä näitä mittareita voidaan käyttää organisaation ohjaamiseen. Sitten tietysti ohjelmistotuotannon näkökulmassa sen resurssoinnin lisäksi tietysti myös se, että onko me pysytty aikataulussa, onko meidän tuote valmistumassa ajallaan, tuotetuilla ominaisuuksilla, riittävällä laadulla, niin päin pois. Mitkä on tärkeimpiä asioita, joita meidän pitäisi kehittää, onko se testaustoiminnan kehittäminen, käyttöliittymäsuunnittelun aikaistaminen, asiakkaat ei tykkää meidän tuotteesta, onko se bugiraportoinnin kehittäminen, työkalujen lisääminen, mikä se sitten ikinä onkaan, mikä olisi niin kuin seuraava hyödyllinen kehitysaskel meidän organisaatiolle ja niin päin pois. Eli käytännössä ohjelmistotuotantoprosessin ja tuotteen mittareissa pyritään selvittämään, että mikä se meidän kehityshankkeen tämänhetkinen tilanne on. Miten me ollaan saavutettu asioita, ollaanko me pysytty aikataulussa. Jos meidän pitää jotain kehittää tai muuttaa, niin mitä meidän kannattaa seuraavaksi tehdä. No, tuossa on jotain esimerkkejä mittareista. En ala niitä nyt sen ihmeemmin läpikäymään. Niistä on puhunut jo aika paljon aikaisemminkin. Aikataulut, asiakkaalta tulevien virheraporttien määrä, virhekustannukset, laskutuskelvottomat tunnit asiakkaashankkeissa, tuottavuus esimerkiksi vaikkapa miten monta uutta ominaisuutta tai niin kuin ominaisuuteen liittyvää työtuntia on tällä viikolla saatu aikaiseksi toteutettua. Tällaisia asioita voidaan käyttää ihan tavallisesti prosessimittareina. Liiskatut bugit, toteutetut ominaisuudet, muut vastaavat näiden lisäksi huomioiden. No, tietysti mittaamisessakin on omia asioita, esimerkiksi jotain mittareita voidaan käyttää ihan kaupallisen toiminnan perusteella. Esimerkiksi vaikka takuuseen tehtävän työn määrä, minkä verran me voidaan olettaa asiakkaan löytävän ongelmia, kuinka tyytyväinen asiakas on, tai vaihtoehtoisesti kuinka kyrpintyneitä meidän oma kehitystiimihenkilöstö on milläkin ajanhetkellä. Meidän ei välttämättä tarvitse mitata asiakastyytyväisyyttä, me voidaan mitata myös työntekijätyytymättömyyttä, jos nyt halutaan näin päin sanoa. Jos meillä tuote on menossa vaaterissa, ei ole mitään suurempia ongelmia, niin me varmasti huomataan se siitä, että meidän tiimi tai kehittäjät muut eivät huomaa mitään varsinaisia ongelmia siinä hankkeessa. No, joka tapauksessa helppoja mittareita on siis tosiaan useita. Tässä nyt on mainittuna jotain tällaisia, jotka me varmasti saadaan käsiimme, jos me pyöritetään jotain oikeaa firmaa.
onko aikataulut pidetty, miten asiakkaat on tykännyt tuotteesta, minkä verran on tullut takuupalautuksia, korjauksia, pyyntöjä, miten tyytyväisiä meidän työntekijät on asioihin. Jos me mennään tarkastelemaan jotain standardeja tai monimutkaisempia juttuja, sieltä varmasti löytyy erilaisia tapoja mitata asioita ja tämmöisissä tiketointijärjestelmissä, joilla voidaan esimerkiksi ilmoittaa pukeja tai tehdä työlistoja, tikettejä kehittäjille, tämmöisiä mittareita ja työvälineitä, kuinka monta pukia on liiskattu, kuinka monta featurea on suljettu, niin päin pois. Varmasti löytyy useita. No, kaikella tällä mittaamisella, laadun määrittelemisellä ja prosessikehittämisellä me ollaan tietysti menossa kohti jotain järkevää lopputulosta. Ja se on tietysti se, että meidän olisi varmasti tarkoituksena kehittää toimintaamme. Eli käytännössä ongelma on se, että kun meillä on iso tiimi, niin prosessikehittämiseen ei voida enää käyttää vaan yhtä kahvitaukoa, missä sovitaan pienistä asiamuutoksista. Normaalisti ongelma tässä on se, että aina kun me kehitetään toimintaa, niin me nähdään se sillä tavalla, että tuottavuus laskee aluksi. Sitten se lähtee nousemaan, koska aina on sitä muutosvastarintaa tai sitä aiemmin opittua, niin ei voida hyödyntää. Niin ajatuksena on, niin joka kerta kun toimintaa kehitetään, niin tuottavuus hetkittäin laskee. No, tietysti projektien tapauksessa, kun puhutaan korkeintaan muutamien kuukauden hankkeista, niin tietenkään toimintaa ei kannata kehittää silloin, kun me ollaan tekemässä jotain. Tässä huomioidaan projektipainetilanne, mutta jos me esimerkiksi tuossa kohtaa saadaan projekti valmiiksi ja me todetaan, että meillä oli ongelmia tämän ja tämän kanssa, muutetaan sitä ja aloitetaan uusi hanke, niin meillä on aina mahdollisuus seuraavaan projektiin koittaa oppia meidän virheistämme. Sanon koittaa oppia sen takia, koska sen verran paljon olen yritysten kanssa yhteistyössä ollut, että toiminnan kehittäminen on asia, mitä ei tehdä kuin ainoastaan pistoli ohimolla viimeisenä vaihtoehtona. Niin pitkään kuin asiat toimii, vaikka ne toimisi miten kuppasesti, tehdään samalla tavalla kuin ennenkin. Mutta sitten jos asia menee kunnolla pieleen tai joku asiakas vetäytyy pois tai asiat rupeaa maksamaan liikaa, niin sitten tehdään pieniä askelia, jolla kehitetään jotain, muutetaan asioita. Työntekijät valittaa siitä, kaikki valittaa siitä, kukaan ei tykkää.
muutoksesta, mutta sitten jonkun ajan päästä huomataankin, että asiat on paremmin kuin ennen. Mutta se on vaan se tapa, miten ihmiskunta toimii. Tämä ainakin suomalainen ohjelmistoteollisuus. Välillä mulla on semmoinen tunne, että sillä ja ihmiskunnalla ei juurikaan ole mitään tekemistä keskenään, mutta ei mennä nyt tällä kertaa siihenkään. No joka tapauksessa, tämä siis tarkoittaa sitä, että jos me halutaan koko ajan ainoastaan vaan kehittää. Joka aamu tulee kuulutuslaitteesta semmoinen isoveli valvoo -tyylinen ilmoitus, että tämä on rehtori, voitte avata kirjekuoren ja siellä on teille uudet toimintaohjeet. Siitä hetkestä eteenpäin noudatettavaksi, niin se ei tule toimimaan. Käytännössä siis, jos me kehitetään ohjelmistoja iteratiivisesti tai projekteina, niin käytännössä projektin kehittäminenkin on enemmän tai vähempi tämmöistä projektiluontoista iteratiivista toimintaa. Eli huomataan joku nippu ongelmia, kehitetään joku ratkaisu, mielellään mahdollisimman vähän toimivia tai vielä toimivia käytänteitä muuttava menetelmä, jotta se on helppo oppia ja sillä on minimaalinen muutos vastarinta. Sen jälkeen pyritään kokeilemaan sitä pienessä mittakaavassa, otetaan se ehkä isommassa mittakaavassa käyttöön. Jos näyttää siltä, että se toimii, niin se toimintatapa vakiinnutetaan. Ja sitten kun aikaisintaan puoli vuotta, vuosi myöhemmin, ruvetaan korjaamaan jotain muuta asiaa. Yksinkertaisesti jo pelkästään sen takia, että ohjelmistohankkeissa ja ohjelmisto-organisaatioissa tai ylipäänsä missä organisaatiossa tahansa, ihmisillä on paljon muutakin tekemistä kuin pelkästään opetella uusinta organisaatiomallia tai sitä, että missä putiikissa tai miten he tällä hetkellä työskentelevät. Niin näitä muutoksia tehdä muutama kerralla, aina ehkä kerran vuoteen. Jos meillä on organisaatio, joka julkaisee tuotteita, jotka on pieniä ja niitä niin kuin tietyin väliajoin, vaikkapa jo puolen vuoden tai muutaman kuukauden välein major updateja johonkin kännykkäappiin tai muuhun, niin luontaistahan tietysti on, että tämmöinen niin kuin toimintatapojen muuttaminen tehdään siinä niiden launchien välillä. Eli seuraavaan päivitysversioon tai seuraavaan tuotekehitysversioon tai seuraavaan asiakasversioon kokeillaan tehdä tapoja vähän eri tavalla. Käytännössä se, mitä tässä korostan, on se, että vaikka asiat ei välttämättä toimisi kauhean hyvin organisaatiossa, niin kesken käynnissä olevan projektin toimintatapojen muuttaminen on järkyttävä huono idea, ellei sitä ole täysin ehdottoman pakko tehdä. No, tietysti jos haluaa ruveta lukemaan lakia organisaatiossa, niin näitä standardeja ja malleja sille, miten toimintaa hallitaan, miten laatua hallitaan, miten organisaation toimintatapoja hallitaan, näitä standardejahan sitten löytyy. Eli jos te haluatte lukea alan klassikkoteoksen ISO 9001 standardin, niin se on erittäin pitkään käytössä ollut perusmalli toiminnalle. Siinä kannattaa kuitenkin huomata semmoinen hauska juttu, että sehän ei ole ohjelmistoalan standardi. Sä voit perustaa vaikka kahvilan tai lippukioskin ja tehdä siitä ISO 9001 standardoidu, joten käytännössä se ohjelmistoalalla ei välttämättä ole paras mahdollinen osuma, mutta se on kuitenkin jonkunlainen laadunhallintamalli, laadunhallintajärjestelmä, joka selittää sen, että miten organisaatiota pitäisi johtaa, kehittää, miten sen pitäisi toimia, mitä asioita ylipäänsä pitäisi löytyä, että toiminta on järkevällä tasolla. Sen lisäksi on olemassa tällaisia toiminnan kehittämismalleja, CMMI, SPICE, Software and Process Improvement and Capability Determination Model, ITIL-mallit, jotka määrittelee tällaisia toimintatapoja tai maturiteettimalleja, eli miten kehittynyt tai pitkälle viety tehokas tämä organisaation tapa toimia on. Eli vaikkapa tuo SPICE-malli,
Me voidaan ottaa prosessista erilaisia asioita arvioitavaksi. Dokumentointikäytännöt, testauskäytännöt, asiakasmäärittelykäytännöt ja pyytää niistä auditointi. Se organisaatio arvioi sen meidän toimintatavan ja antaa siitä tämmöisen SPICE-malliin pohjautuvan arvion. Eli onko teidän toiminta ylipäänsä johdonmukaista tai kustannustehokasta tai toimintaa optimoivaa tai sellaista, että se pyrkii aktiivisesti parantamaan, kehittämään omaa toimintaansa. Eli minkälaiselle tällaiselle niin kuin, tasolle, kypsyystasolle teidän organisaationne toiminta sijoittuu. Ja CMMI-tapauksessa, joka on siis amerikkalaisten paljon käyttämä capability maturity model, ja SPICE-mallissa, joka on siis eurooppalaisten vastine, iso IEC 15504 perustuva arviointimalli. Ajatuksena on se, että me saadaan jonkunnäköinen profiili organisaatiolle. Mitkä asiat toteutetaan hyvin, mitkä asiat toteutetaan huonosti, mitkä olisi tämän ulkoisen arvioijan tai arvioinnin mielestä tärkeimpiä kehityskohteita ja onko meidän organisaatio yleisesti ottaen millä toiminnan tasolla. Se käytännössä saattaa kuulostaa vähän höpsöltä kutsua jotkut CMMI tai SPICE-sedät tulemaan teidän softa-organisaatioon kertomaan, että te olette tasolla 4 ja jotta te pääsisitte tasolle 5, teidän pitää grindata tätä ja tätä ja tätä asiaa, että te saatte se sertifikaatin. Esimerkiksi, mutta käytännössä se myös kertoo teille sen, että jos te joskus asiakas haastaa oikeuteen, niin teiltä puuttuu nämä ja nämä dokumentit, ja jos teidän datakeskus kaatuu tai tuhoutuu tai kolmas osapuoli menee konkurssiin, niin teillä ei ole backuppeja missään. Tämän tyylisiä käytännöllisiä asioita. Eli pystyttekö te jatkamaan liiketoimintaa, niin onko teillä järkeviä toimintakäytäntöjä ja muuta vastaavaa. Eli käytännössä nämä kypsyystasot on enempi tai vähempi tällaisia, eli ne vaihtelee vähän eri malleittain, mutta yleisesti ottaen se menee näin. Että ykkönen on niin kuin se, että se on ylipäänsä jonkunlaista toimintaa olemassa. Kakkonen sitä, että se on toistettavissa olevaa, eli se on dokumentoitua. Jollain tapaa ihmiset tietää ja on koulutettu siihen, että tämä asia tehdään näin. Kolmonen on se, että se on kunnolla dokumentoitu. Nelonen on, että sitä hallitaan, eli käytännössä prosessia mitataan ja mittaustuloksilla koitetaan tehdä parannuksia. Ja vitonen on se, että sitä prosessia optimoidaan automaattisesti. Eli asiat on niin kunnossa, että niihin ei kannata oikeastaan puuttua. Ja niitä asioita, prosesseja, joita voidaan arvioida, on nyt esimerkiksi vaikka CMMin mukaisesti tässä. On se sitten projektin suunnittelutoimintaa tai valvontaa ja ohjaustoimintaa tai testaukseen liittyvää verifiointia ja validointia tai riskien hallintaa tai vaatimusten hallintaa tai ihan mitä tahansa muuta. Normaalisti auditoinnin yhteydessä ei tilata kaikista arviointia. Todennäköisesti valikoidaan joko sellaiset, jotka pitäisi olla hyvin, että voidaan osoittaa, että meidän organisaatio tekee juttuja jopa joskus järkevästikin. Toisaalta ne saattaa olla niitä, jotka on todella huonosti, että voidaan hakea jotain konkreettisia kehityskohteita sille, miten organisaation toimintaa kannattaa muuttaa. Ja CMMI-yleisrakenne on enempi tai vähempi tällainen, että meillä on prosessialueita, siellä on yleisiä toimintatapoja ja spesifisiä toimintatapoja esimerkiksi vaikka testaukselle tai tuotekehitykselle. Ja niihin liittyy sitten tiettyjä toimintatapoja, menetelmiä, esimerkkejä siitä, mitä tällä tarkoitetaan. Ja sitten organisaatiossa koitetaan vaan löytää, että tehdäänkö meillä näin, onko meillä joku vastaava toimintatapa, ja jos ei ole, niin miksi ei ole, kannattaisiko olla, ja niin päin pois. Eli käytännössä nämä tämmöiset maturity model, SPICE-mallit, enempi tai vähempi, on sitä varten, että organisaatiot voi suunnitella oman toimintansa kehittämistä.
mitä kannattaa mitata, minkälaisia asioita on hyödyllistä mitata, miten laadukas meidän tapamme toimia on ja mitkä voisi olla meidän tärkeimpiä kehityskohteita. Tämä vastapainona esimerkiksi sille ISO 25010 tai siis 25000-sarjan Square-standardille, jossa määriteltiin sitä, että minkälainen ohjelmisto tuotteen laatu on ja miten sitä voidaan mitata ja mistä me voidaan arvioida, onko meidän tuotteen laatu menossa parempaa vai huonompaa suuntaa. CMM ja CMMit ja Spicit on enempi tai vähempi samanlainen, samantyylinen idea, mutta sovellettuna organisaation toiminnan arviointiin. No tietysti tuossa on vielä toiseen kertaan muita noita malleja. Käytännössä kaikissa Spicissa, CMMissä tämä idea on sama, nimet vähän vaihtelee. Joissain esimerkiksi tuo ei määritelty tai non-managed on määritelty tasona 0 niin päin pois, mutta niissä kaikissa käytetään samaa ideaa. Kuten tässä esimerkiksi tässä Spice-pohjaisessa mallissa 0 on incomplete, eli käytännössä tämä tehdään ihan ad hocina, miten sattuu. Tai sitten on, että siihen on olemassa joku perustapa toteuttaa se, hallittu tapa toteuttaa se, määritelty tapa toteuttaa se, niin päin pois. Tällä tasolla se, että mitä se käytännössä tarkoittaa, ei välttämättä vielä koske teitä tai kosketa teitä syvällisesti, mutta te voitte myöhemmässä vaiheessa ohjelmistotekniikan ja ohjelmistotuotannon opintojanne tulette varmasti palaamaan näihin teemoihin viimeistään siinä vaiheessa, kun käytte noita ohjelmisto-organisaatioita ja vaikkapa ohjelmistotuotteen kehittämistä ja ylläpitoa koskevia kursseja. Tuossa on jotain trendejä maailmalta. Käytännössä CMMissä kannattaa huomata, että suurin osa maailmasta sijoittuu managed ja defined tasolle. Eli käytännössä tarkoittaa sitä, että maailma ei todellakaan ole valmis. Meidän omissa tutkimuksissa itse asiassa on havaittu, että näitä tällaisia toiminnan kehittämis- ja kypsyysarviointimalleja ei itse asiassa käytetä aivan hirveästi muuta kuin ihan isojen teollisuustoimijoiden toimesta. Ja niilläkin aloilla on hyvin tavallista, että ollaan täällä keskivaiheilla näissä malleissa. Eli se ei ole semmoinen power playlisti, että kun me nämä kaikki toteutetaan, niin maailma pelastuu ja voidaan ruveta grindaamaan high level asiakkaita. Tai varmaan se saattaa olla sitäkin, pitäisi mennä noilta 7% kysymään, mutta joka tapauksessa, jos haluatte ymmärtää, miten suurin osa maailman ohjelmistoteollisuudesta toimii, niin riuhtaisette sen Spice- tai CMM-mallin Googlesta esiin ja menette katsomaan, mitä millekin prosessitasolla tai prosessialalle defined-tason toiminta tarkoittaa. Ja tästä päästään luennon viimeiseen aiheeseen, joka nyt itse asiassa tämän väliyhteenvedon jälkeen tulee, eli vielä se hetki siitä, että miksi näitä toimintoja tehdään ja miten se toteutetaan. Käytännössä joka tapauksessa väliyhteenvetona huomautan sen, että tosiaan tavoitteena ei ole tehdä maailmaa valmiiksi sillä, että otetaan joku tuo ohjelmistoliiketoimintatapa ja CMM ja Spice ja katsotaan sitten, että kaikki on tehty level 5 tasolla, vaan ylipäänsä se, että CMMillä ja näillä arviointimalleilla pyritään siihen, että teidän organisaation toiminta on järkevää, johdonmukaista ja teillä on jotain konkreettisia kehityskohteita jatkoa varten. No, tietysti kuten aikaisemmin mainittiin, niin näissä malleissahan on useimmiten se, että ihmiset ei tykkää muutoksesta. Ja ihmiset vihaa sitä, jos heille tullaan kertomaan, että sä teet asioita väärin, nyt teen näin. Sama koskee myös näitä arviointimalleja. Eli kehittämisen ongelmia on muun muassa tämä, että ei haluta uskoa ulkopuolisia. Toimintaa ei myöskään voida ostaa. Me voidaan pyytää auditointi, missä meille kerrotaan, mitä kannattaisi kehittää,
mutta me ei pystytä suoraan vaan ostamaan uutta toimintatapaa ja vaihtamaan sitä meidän organisaation sisään. Samalla tavalla kuin useimmissa urheilulajeissa joukkue ei voi vaan lennosta vaihtaa täysin eri pelistrategiaan, joskin se tietysti olisi kiva ominaisuus, jos näin olisi, mutta joskus strategia ei vaan toimi ja sitä strategian vaihtamista joudutaan harjoittelemaan. Sen lisäksi tietysti muutosvastarinta, ei ole aikaa tehdä muutoksia ei, ja niin päin pois on tietysti asia, mielipide, mentaliteetti, mikä vaikuttaa kautta linjan näissä useimmissa organisaatioissa. No tietysti, jotta tästä muutosvastarinnasta päästään eroon, niin käytännössä voidaan puhua, että auditointi on tämmöinen niin kuin enempi tai vähempi virallinen tapa mitata organisaation toimintaa. Eli tarkastellaan sitä, että miten meillä asiat toimii, onko meidän tuotteet laadukkaita, tykkääkö meidän asiakkaat tuotteista, onko meidän henkilöstöllä riittävä osaamistaso, onko meidän tapa toimia organisaationa järkevä, riittävän korkeatasoinen. Jos me tehdään se itse, se on sisäinen auditointi, jos me tehdään se ulkoisena auditointina, niin siihen saatetaan saada jonkunlainen laatustandardi, sertifikaatti tai muu ulkopuolelta sitten organisaatiolle. Esimerkiksi tällä yliopistolla on laatusertifikaatti siitä, että me ollaan vihreä yliopisto, koska me ollaan pyritty minimoimaan hallintoprosessien tarpeettoman paperin pyörittelemisen ja kaavakkeiden määrä. Meille kävi ulkopuolinen organisaatio Saksasta katsomassa toimintatapaa ja löi nimet lappuihin ja sen todistuksen voitte nähdä pääaulan seinällä tai mihin se plakaati nyt sitten ikinä onkaan laitettu, mutta käytännössä se on ulkoinen auditointi. Jos me oltaisiin sisäisesti vaan paiskottu niitä tarpeettomia lomakkeita menemään tai siirrytty sähköpostilla asiointiin, niin totta kai me oltaisiin saavutettu samat hyödyt, mutta me ei oltaisiin saatu semmoista kivaa laattaa aulaa, joten joskus ulkoinen auditointi perustuu pelkästään siihen, että me saadaan jonkunlainen muille osoitettava ominaisuus. Katsokaa, meidän organisaatiomme jonkun muunkin mielestä pystyy tekemään fiksuja asioita. No se on tietysti vähän mainospuhettakin, mutta se auttaa myös omaan sisäiseen muutosvastarintaan siksi, koska organisaatiossa työskentelevät ihmiset mieluummin uskoo ulkopuolisia kuin organisaation omia esimiehiä. No tietysti auditoinnissa ajatuksena on se, että se ei ole myöskään tämä pelkästään kertaluontoinen asia. Siitä pyritään tekemään määräajoin, pyritään tekemään systemaattista toimintaa, millä tutustutaan siihen, että onko meidän toiminta kehittynyt järkevään suuntaan viimeisten vuosien aikana. Tästä päästään hyvin yllättäen siihen samaan ajatukseen, että jos projektin ollessa käynnissä mitataan sitä, että onko meidän tuote tai palvelu tai projekti edennyt järkevään suuntaan, niin jos me tehdään samaa meidän organisaatiolle, niin silloin me puhutaan auditoinnista. Eli tiettyyn määräajoin katsotaan, että onko asiat kehittynyt, mitkä on meidän tärkeitä juttuja, meneekö ne fiksuun suuntaan, mitä meidän kannattaisi seuraavaksi korjata ja miten me voidaan puuttua näihin asioihin, onko se koulutusta, toiminnan kehittämistä, ohjeiden parantamista, niin päin pois, mitä ikinä onkaan. Mä oon itse asiassa vasta tänä aamuna istunut meidän sisäisessä auditoinnissa sen yhteenvetopalaverissa, missä puhuttiin meidän koulutusohjelman opetussisällöistä, joten kyllä täälläkin tätä nimenomaan samaista toimintaa tehdään. Ja itse asiassa useimmissa organisaatioissa se on ihan normaalia toimintaa. Ja tietysti näin loppusanoina, kun meillä rupeaa kalvot loppumaan, aikahan meiltä loppui jo 30 sekuntia sitten. Auditointi ei ole ilmainen mahdollisuus käydä vähän vittuilemassa muille työntekijöille. Sitä ei ole tarkoitus käyttää ihmisten kritisoimiseen tai painostamiseen tai poliisimaisena organisaationa, vaan sillä on nimenomaan tarkoitus löytää kehittämiskohteita ja parantaa sen organisaation ja sen organisaation prosessien toimintaa. Yleisesti auditointi menee noin. Voitte katsoa sen kalvoilta, se on muutenkin niin pientä tekstiä, että te ette sinne takariviin tuota näe.
se on kuitenkin systemaattinen toiminto tai tapahtumaketju, joten se pyritään aina järjestämään siten, että kaikki osallistujat tietää koko ajan, mitä ollaan tekemässä. Käytännössä se on haastatteluja. Se saattaa olla jotain organisaatiologien katselua, tilausten, muiden olemassa olevien dokumenttien, sisältöjen, muiden juttujen selailemista. Ei kuitenkaan sitä, että puututaan aktiivisesti asioihin, katsotaan miten organisaatio toimii, nähdään esimerkkejä eri jutuista. Ne teistä, jotka täällä opiskelee vielä 4 vuoden päästä, osa teistä saattaa saada kutsun seuraavan kerran, kun yliopisto järjestää koulutusohjelmien ulkoisen auditoinnin. Se 5 vuoden välein toteutetaan ja 2 vuotta sitten tehdyssä auditoinnissa esimerkiksi haastateltiin ihan koulutusohjelmien opiskelijoita siitä, että oletteko te saanut tätä ja tätä informaatiota, toimiiko teidän mielestänne nämä asiat. Sama tietysti tehtiin henkilökunnan puolella. Ja ylipäänsä organisaatioiden toimintaa, rakennetta, koulutus, asiakastyöskentelyominaisuuksia, projektitoimintaa, laadunhallintaa, tuotteiden hallintaa, kaikkeen tällaiseen on olemassa erilaisia tapoja mitata, testata ja auditoida, toimiiko tämä asia meidän organisaatiossamme. ISO 9001 ei varsinaisesti sen enempää. Se on tosiaan vähän liian yleinen ollakseen hyödyllinen nimenomaan ohjelmistotekniikan alalla, mutta se perustuu nimenomaan siihen ajatukseen, että arvioidaan asioita, että me voidaan ennustaa muutostarpeita tai suunnitelmallisesti kehittää toimintaamme. Minimivaatimuksina voidaan puhua jostain laatumääritelmien laatukäsikirjojen tekemisestä. Pidetään varmuuskopiot, pidetään tallenteet, pidetään dokumentointikäytänteet, muuta. Tämä karkaa nyt ehkä jo vähän ohjelmistotekniikan ulkopuolelle. Mutta version hallinnat, prosessimääritelmät, muut vastaavat tavat, mitkä meille on täysin normaaleja ohjelmistohankkeiden puolelta. Yllättäen on ylipäänsä hyödyllisiä käytänteitä, hallittiin me sitten mitä tahansa muutakin maailmassa. Senkin takia ohjelmistotuotannon kurssi on jotain, mistä saattaa olla hyötyä myös niille, jotka ei lue ohjelmistotekniikan tai tietotekniikan pääainetta. Koska nämä samat käytännöt, projektijohtamiset, prosessiohjaukset, menetelmät on varmasti hyödyllisiä myös muilla aloilla. Ja ylipäänsä prosessin ohjauksessa, hallinnassa, toiminnassa pienet askeleet laadun hallinnassa, määrittelyssä se, että ei arvata, vaan mitataan, koitetaan tehdä parempia muutoksia, pieniä muutoksia, kehittämistä tekemällä niitä siten, että me saadaan ihmiset ymmärtämään, että meillä on ongelma. Pyritään löytämään se ongelmakohta ja ratkaisemaan se ongelma tekemällä pieni muutos silloin tällöin. Oli se sitten ohjelmistotuotteen laadun arvioinnissa tai organisaation toiminnan arvioinnissa, missä tahansa. Jos me halutaan hyvää laatua, meidän pitää pystyä määrittelemään, mikä se on. Meidän pitää pystyä mittaamaan sitä ja meidän pitää pystyä sen tuloksen pohjalta määrittelemään, mikä on, ollaanko me menossa oikeaan suuntaan ja jos ei olla, meillä pitää olla jonkunlainen tieto siitä, mitä sen pitäisi olla tai minkälaisia muutoksia meidän kannattaisi kokeilla, että me päästään kohti parempaa laatua. Se käytännössä ohjelmistotuotteen laatu kun on se, mistä asiakas maksaa ja mihin se on tyytyväinen. Jos me ei ymmärretä, mitä meiltä tarvitaan tai pyydetään, niin vaikeahan meidän on mitään mitata tai ainakaan parantaa toimintaamme, että me saataisiin korkeampi laatuinen lopputulos aikaiseksi. Jees. Se siitä, puhui vähän yliajalle, pahoittelut tästä. Ensi viikolla jatketaan seuraavasta aiheesta. Tehtävät on jo netissä, käykää katsomassa sieltä ja jos ei muuta, niin... Eli se oli siinä. Pitkä juttu, mutta hyvinkin tärkeää asiaa, joka varmasti tulee kaikilla tai useimmilla
ohjelmistotuotannon kurssilla myöhemmin vastaa laatu ja laadun mittaaminen ja määritteleminen. Joka tapauksessa tunti 40 minuuttia tämä luento on jo kestänyt, joten en pidättele teitä enää tämän pidempään. Muistutan siitä, että käykää vastaamassa siihen kurssisivujen kyselyyn siitä, miten tämä loput tämän kurssin luennot toteutetaan, minkälaisessa formaatissa ne pidetään, sekä siihen, että halutaanko maanantaille mahdollisesti harjoitusryhmää torstailta, muutetaanko torstain ryhmä verkkoryhmäksi. Valinta tai ääni on teidän, ja sen pohjalta, mitä te olette perjantaihin puolen päivään mennessä ilmoittanut, niin katsotaan, mikä lopullinen ratkaisu me sitten asialle saadaan. Mutta siitä tulee erillinen tiedote, joten tässä vaiheessa ei muuta kuin taas työn iloa, ja tapaamme seuraava kerran ensi viikolla. No niin, moi moi!